Tämä on kolmas ohjelma, joka liittyy Herran siunaukseen, ja tällä kertaa puhumme erityisesti luvuista. Ja kuinka Herran siunauksessa myöskin luvut kertovat toisaalta järjestyksestä, mutta ne myöskin omalla tavalla viittaavat siihen, että Herra on kansansa keskellä. Tässä ohjelmasarjassa olemme pohtimassa Herran siunausta tai aaronilaista siunausta, joka on siis Raamatussa kirjoitettuna 4. Mooseksen kirjan luvun 6 lopussa. Ja kun menemme nyt vähän tarkemmin tutkimaan, mitä siinä oikein sanotaan, niin yksi asia, mikä ainakin minua on siinä kiinnostanut, on se, että siinä tulee luvut vastaan aika erikoisella, ainakin minusta mielenkiintoisella tavalla. Eli luvutkin kertovat Jumalasta ja Jumalan oikeastaan kolmiyhteisestä Jumalastakin, mutta myöskin tämmöisestä tietystä Jumalan täsmällisyydestäkin. No ensinnäkin tuo siunaushan viittaa Jumalan kolmiyhteyteen silläkin tavalla, että Isä Jumala on kaiken siunauksen lähde. Kun taas Jeesuksessa me näemme, oikeastaan kirkastetun Jeesuksen kasvoissa me näemme Jumalan. Ja tietysti Pyhä Henki antaa meille sitten rauhan, joka tulee siitä, että olemme saaneet oppia tuntemaan Herran Jeesuksen. Eli tälläkin tavalla tuo Herran siunaus viittaa myöskin siihen, että meidän Jumalamme on kolmiyhteinen ja että eri tavalla nuo Jumalan eli persoonat myöskin meitä hoitavat. Mutta palatakseni näihin lukuihin, niin alkutekstissä siinä Herran siunauksessa oli tässä 3 säettä. Ja sekin on mielenkiintoista, että jokaisessa säkeessä on vähän eri määrä sanoja ja eri määrä tavujakin. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin joskus meillä on ongelmia siinä, että tunnemme jonkun asian mielestämme liian hyvin. Ja Herran siunaus on varmaan sellaisia asioita. Mehän Jumalan palveluksessa päätämme oikeastaan kaikki Jumalan palvelukset siihen. Aikoinaan, kun minun lapseni olivat vielä pieniä, niin joka ilta kävin siunaamassa heitä Herran siunauksella. Ja ainakin niissä rippikouluissa, mitä itse olen pitänyt, niin rippikoulaiset joutuvat myöskin opettelemaan Herran siunauksen ulkoa. Joten siitä on tullut monelle varmaan niinkin tuttu, että ei aina ehdi tai halua pohtia enempää, että mitä siinä oikein sanotaan. Ja tämä ehkä on ongelma monessa muussakin Raamatun kohdassa, että ajattelimme, että me tunnemme sen, se jo liian hyvin, joten ei tarvitse sitä enempää pohtia. Joten tässä nyt sitten mennään vähän syvemmälle ja pohditaan myöskin näitä lukuja. No tuossa ensimmäisessä opetuksessani, joka liittyy tähän Herran siunaussarjaan, kerroin, että Jumala Mooseksen kautta antoi Aaronille tämän Herran siunauksen juuri siinä vaiheessa, kun Israelin kansan tuli lähteä matkaan. Mutta sitä ennen tuo kansa oli laskettu, eli tehnyt katselmus. Ja sitä paitsi kansalle oli annettu myöskin jokaiselle heimolle paikka, missä kohtaa heidän tuli olla sen autiomaavailuksen aikana. Eli oli ikään kuin tämmöinen järjestys jo valmiina. Ja sitten tulee Herran siunaus, joka myöskin kertoo hyvin tarkasta järjestyksestä. Ehkä hyvä tämä muistaa. Ja siinä on myöskin tämmöinen tiettyvä lisääntyvä korostus, johon sitten ehkä myöhemmin kerron enemmän. Mutta kerron nyt kuitenkin tiedoksi, että alkutekstissä tuossa ensimmäisessä säkeessä on 12 tavua, toisessa 14 ja viimeisessä eli kolmannessa 16 tavua. Ja sitten tämä näkee myöskin konsonanttien määrässä. Ensimmäisessä 15, toisessa 20 ja kolmannessa 21. No, ehkä sinä ajattelet, että ei tässä nyt niin suurta merkitystä näillä ole. Eikä ehkä tietyssä mielessä olekaan, mutta se, minkä ehkä huomasit, että kaikki vähän niin kuin lisääntyvät. Eli mennään tämmöistä suurempaa ja ehkä hienompaa kohden koko ajan. Ja se pätee myöskin siinä, mitä siinä siunauksessa sitten sanotaan. Ja toinen tärkeä asia on se, että koko siunauksessa on hebrean kielessä yhteensä 15 sanaa. Mutta
3 näistä sanoista on Herra. Jos nämä Herran sanat otetaan pois, niin mikä tulee jäljelle? Mikä summa tulee jäljelle? Sä oot varmaan hyvä laskemaan, niin pääsit. 15-3 on 12. Ja 12 on sama kuin Israelin kansan heimojen lukumäärä. Eli Israelin sukukuntien määrä on 12. Heidät oli juuri laskettu. Heillä oli juuri kerrottu, mihin paikkaan heidän täytyy asettua. Ja nyt sitten annetaan Herran siunaus, jossa on 12 sanaa plus 3 kertaa sana Herra. Eli näin ikään kuin sen Israelin kansan sisään on pantu Herra. Eli Herra on kansansa keskellä. Hän on sen ainoa siunauksen lähde ja hän on myöskin nyt luvannut siunata sitä, kun kansa lähtee matkalle. Tämä on minusta todella hieno ajatus, kun tätä tällä tavalla pohdiskelee. Eli Herran siunauksessa Herra itse on läsnä ja sillä siunauksella hän siunaa kansansa. Eli näin 3 kertaa sana Jumalan nimi mainitaan siinä, niin muistuttaa tietenkin meitäkin jälleen siitä, että kun meitäkin siunataan Herran siunauksella, niin hän on läsnä todellakin siinä siunauksessa ja tahtoo antaa meille kaikkein parasta. Eli tällä kertaa luvuista tämän verran ja ehkä joskus palaamme niihin vielä tarkemminkin, jos tuntuu tarpeelliselta.